aika tyhjät on kadot vielä. Sen verran vähän on kello pääsiäisaamuna. Ehtihän tosi tovi himassa alle viikon lepäillä, joten ei muuta kuin uuteen reissuun. Suuntana Norja, Tamok tuossa Tromsøn lähellä, semmoset 1300 kilometriä ajomatkaa jäljellä. Mä varmistan, että lentoyhtiö ei hukkaa kiipeilyvarusteita sillä, että mä ajan itse koko matkan ihan suosiolla. Heti kattoo vapaalaskun SM-kisat. Jonkin verran frendejä mukana. Niin hauskaa pippuri oli tää. Mä en nähnyt pippuri 15 vuotta. Mutta nyt on kisat katsottu ja jätetään muut tonne juhliin omia ja me lähdetään painaa tonne jonnekin ylemmäs. Näin eka iltaan tehdään leiriä sinne ja katsellaan mihin sitä päädytään, koska tän takiahan tänne tuli. Hädin leiri pystyy. Oli aika alright. Auringonlaskukin äsken ja saatiin syötyä. On kertoo pestopasta norjalaisella vuorilla auringonlaskussa. Maistuu jo. Pestopasta. Päivä numero 2. Siirrytään vähän eteenpäin. Ihan kohtuullisissa maisemissa. Kohtuullinen keli tuulee vaan. Tonne me yritetään. Vedetään leiri johonkin tuohon puurajan yläpuolelle ja siitä sitten koitetaan huomenna hyökätä kohti huippua, mutta katsotaan, niin tää voi olla pelkkää sity, vuorikiipeliä ja brassailua ja me ollaan häntä koipien välisessä 5 tähden hotellissa kohta. Kattokaa nyt mikä telttamasta. Joku ehkä 3 tuntia me haikattiin tähän näin. Tästä jätetään leiri tähän ja lähdetään tästä hyökkää tuonne vuorelle huomenna. Tuosta noin jostain ylös ja sitten kohti huippuun. Katsotaan millainen reitti löydetään, jos löydetään. Mutta tällaista tänään. Nyt kahvia, kohta vähän ruokaa. Sitten varmaan voikin jo mennä nukkumaan. Mennään tuosta alas. Tuossa on tommonen notko tai alho. Sitten tuosta metsän läpi tänne puurajaan. Tuolla toinen kallioiden kautta ylös. Huippu ei ihan näy tähän. Se on tuolla tuon kummun takana. Nousee vielä jonkun matkaan. Sellaisella yrityksellä eteen. Aika jees. Kyllä kun sataa lunta just lähti. Tuolla meidän leiri. Myrsky! Kyllä. Lähinnä yritti se, että tossa on ihan... Yritti mennä, niin... Peili ääni. Tuolla on vuoria. Aika iso. Suoraan tuossa edeskin on yksi, mutta tää pitää kunnon vainaa. Mikä ei tietty ole kauhean hyvä juttu. No tää on aika lähellä huippuun. Onnistuttiin. Siellä se on. Huippu. Tuulee!
Tässä on vähän tuulta soi. Huipulalla! Joku ehkä 3-4 tuntia meni tuohon. Aika moni keli. Mutta olipa perkele siisti. Nää on niitä päiviä, niitä hetkiä kun kelaa. Et kaikki se, mitä tapasit sen jälkeen kun lopetti dokkaamaan. Just tähän. Just näihin juttuihin, näihin hetkiin, näihin päiviin. Ai saatana. Kattakaa ne. Tiistai aamu. Mä oon kävelemässä takas autolla. Purettiin leiri tossa ja pyrittiin kahvit naamaan ja vielä tää lopputaivallus. Olipa kyllä siisti reissu. Oli silleen siisti vuorikokemus, että oli oikeastaan ensimmäinen tommonen, että lähti ilman minkäänlaista valmista reittiä tai avattua tietä menee. Et ensin tää lähestyminen tonne leiriin ja siitä piti ihan itse katsoa ja kehittää reitit ja mennä sen mukaan. Ja et se onnistui. Ne oli aika perkeleen siistiä. Oppi taas aika paljon lisää. Ja seuraava kiipeilyreissu on sitten toukokuussa Ranskan Alpeille. Mut siitä lisää sitten myöhemmin jo. Näin. Ensi viikolla Lappia ja Tahkoa vlogihommissa. Ai että.